Mä olen Helena Vaari, tekstiilitaiteilija ja käsityömestari. Mä olen suunnitellut ja valmistanut Tikkurilan kirkon kirkkotekstiilit. Näitä kirkkotekstiileitä on kaikissa väreissä, kaikissa liturgisissa väreissä. Tässä on vihreä, sitten on valkoinen, musta, violetti ja punainen. Niissä kaikissa tekstiileissä, kaikissa värisarjoissa on antependium eli alttarivaate, se on tämä suurin tekstiili tässä alttarilla. Sitten on ehtoollismaljan päällä on kalkkiliina. Täällä on saarnatuoli täällä toisella puolella alttaria. Ja alttarin vieressä saarnatuolissa on kirjaliina. Papin käyttämiä tekstiilejä ovat messukasukka, stola. Ja tässä kirkossa on myöskin diakoneille omat stolat. Tällä hetkellä on vihreä väri käytössä kirkkovuodessa. Ja se väri onkin tosi tärkeä symboli. Se kertoo jo tuolta ovelta tullessa sen, että mikä on liturginen väri, minkälaista kirkkovuoden aikaa eletään. Vihreä on kasvun ja elämän väri. Se on niin sanottu arkikristillisyyden väri. Sitä käytetään eniten kirkkovuodessa. Valkoinen on juhlan väri. Sitä käytetään Kristusjuhlissa, jouluna, pääsiäisenä ja itse asiassa aika paljon kirkkovuoden aikana. Punainen on helluntain, marttyyrien, se on rakkauden ja itse asiassa kirkon syntymäpäivän väri. Violetti on paastonajan väri. Sitä käytetään ennen joulua, niin sanotusti lyhyessä paastossa, ja laskiaisesta pääsiäiseen varsinaisessa pitkässä paastossa. Musta on syvän surun ja kuoleman väri, ja sitä käytetään pitkäperjantaina. Tämä Tikkurilan kirkko on keskellä kylää. Täällä on paljon ihmisiä kulkemassa ympärillä. Lentokenttä on lähellä, rautatie, paljon teitä. Täällä on paljon kulkijoita, tämän päivän pyhiinvaeltajia. Ja se on ollut yksi teema, mikä mulla on ollut näiden kirkkotekstiilien suunnittelussa. Tämän päivän pyhiinvaeltajat. Yksi selkeä teema on tässä keskellä, jossa kulkee Kristuksen profiili. Kun mä suunnittelin näitä tekstiileitä, mä ajattelin, että mitä tarkoittaa itse asiassa profiili. Tänä päivänä somemaailmassa se tarkoittaa sitä, että sä kerrot ensin jonkun asian tai joitakin asioita, missä sä olet tosi hyvä. Ja sen jälkeen tulee CV eli ansioluettelo. Mikä onkaan sitten Jeesuksen profiili? Siihen varmasti löytyy vastaus Raamatusta. Mutta tässä profiili on myöskin ihan selvästi sivukuva. Sivukuva miehestä 2000 vuotta sitten. Siinä profiilissa on keskellä pitsi, joka on myöskin mun tekemä. Se on kirjottu ompelukoneella. Pitsihän on semmoinen materiaali, jota on käytetty tosi paljon kirkkotekstiileissä. Mutta tämän tekstiilin pitsi on värikästä ja se on suunniteltu ja tehty nimenomaan tähän muotoon, tähän profiilin muotoon. Pitsi on minun mielestä aika kiinnostava elementti, koska siinä on läpinäkyvyys, mutta se kuitenkin peittää hieman. Mä ajattelen, että se on kuin salattu Jumala. Se ei tarkoita sitä, että Jumala salaisi jotain meiltä, vaan että se on Pyhän Hengen symboli. Siinä onkin kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki. No, taidehan on sellainen, jonka jokainen kokee omalla tavallaan. Ja täälläkin kirkossa kävijä voi ajatella sen, että millä tavalla hän ajattelee tämän profiilin ja tämän tekstiilin. Joku on sanonut, että siinä on polku, mikä on myöskin erittäin hyvä tulkinta, koska tässä on polku ristin luokse. Ja sehän ei ole kristityllä koskaan suora. Ja niitä polkuja on sitten täällä tekstiilissä enemmänkin. Täällä on puun syyn kuvioita. Ne ovat niitä pyhiinvaeltajien reittejä.
pitkin elämänpuuta, ja se elämänpuu onkin yksi teema mulla näissä tekstiileissä. Kristus on elämänpuu. Hän on sanonut, että minä olen puu, te olette oksat. Ja täällä on oksia. Tässä vihreässä tekstiilissä on 4 lisäprofiilia: Matteus, Markus, Luukas, Johannes, eli evankelistat. Ja tämä puu myöskin elää ja kasvaa. Siinä on oksia, lehtiä ja silmuja. Se elementti, mikä on tässä tämä joki tai tie, niin se näkyy itse asiassa tuossa kirjaliinassa vähän paremmin. Siinä myöskin on pitsiä tässä keskellä ja siinä on 3 profiilia. Tämä Tikkurilan kirkkohan on seurakunnan uusin kirkko ja tosi uusi koko Suomessa. Helsingin alueen vanhin kirkko on Pyhän Laurin kirkko ja näitä 2 kirkkoa yhdistää Vantaajoen haara, Keravajoki. Eli tässä on myöskin sitä vesisymboliikkaa. Siinä on lisäksi vesisymboliikkaa sillä tavalla, että kun saarnatuoli on se, mistä puhutaan, niin mä ajattelin, että sanat ovat vähän niin kuin renkaita, kun veteen heittää kiven, niin siitä lähtee renkaita ja sanat leviävät samalla tavalla täältä saarnatuolista. Violettia liturgista väriä käytetään paaston aikana. Se on ennen joulua pieni paasto ja isompi paasto on laskiaisesta kiirastorstaihin ennen pääsiäistä. Tässä antepydimin keskellä on sama Kristuksen profiili kuin siinä vihreässä ja valkoisessakin, mutta väri on tietysti violetti ja olen etsinyt sellaista väriä, mikä sopii tänne kirkon väreihin, näihin hienoihin taideteoksiin ja tuohon betoniseinään sekä myös tähän saarnialttariin. Siinä on profiileita enemmänkin. Siinä on tällaisena vähän niin kuin oksana kulkee 12 profiilia, eli 12 opetuslasta. Viimeinen ehtoollinen eli kiirastorstain messu on oikeastaan violetin värin semmoinen päämessu. Silloin 12 opetuslasta oli Jeesuksen kanssa viimeistä kertaa ehtoollisella. Tämän tekstiilin toisella puolella on punainen tekstiili. Punainenhan on kirkon syntymäpäivän väri. Helluntain, pyhäinmiesten ja marttyyrien väri. Täältä löytyy punainen tekstiili. Opetuslapset ja Jeesus siinä keskellä. Siinä voi ajatella vaikka sitä helluntaita, kun heidän ylleen laskeutui tulisia kieliä. Se oli kirkon syntymäpäivä. Saarnatuolissa on nyt violetti kirjaliina ja siihen olen kirjannut myös samalla tavalla kuin niissä muissa tämän joen, joka yhdistää täällä Tikkurilassa Tikkurilan kirkon ja Pyhän Laurin kirkon, eli Helsingin seudun vanhimman kirkon ja uusimman kirkon. Mutta se, että mitä mä oon kirjannut tähän lähelle, niin siinä on myöskin semmoisia verijälkiä, teitä. Ja mä ajattelen siinä Via Dolorosaa, eli Kristuksen kärsimystietä. Kristityn tietä ja meidän kulkemista tässä elämässä. Paaston aikahan on sitä aikaa, kun mietitään elämää, missä mennään, milloin mennään ja rukoillaan. Mä ajattelen, että rukous ja toisten huomioon ottaminen on paaston ajan tärkeitä asioita. Tällä toisella puolellahan on se punainen tekstiili. Alalankojen puoli. Ja tämä punaisen tekstiilin väri on hyvin tällainen tulenvärinen. Ihan kun siinä olisi niitä punaisia tulisia kieliä helluntain muistona. Siinä on myöskin teitä. Siinä on puun syyn kuvioita.
Siinä on keltaista, vihreätä ja sinistä. Lähes kaikkia värejä, niin kuin tässä kirkon taiteessa. Kaikissa liturgisissa väreissä on myöskin kalkkiliinat, eli se on pieni tekstiili, mikä on ehtoollismaalian päällä. Tässä on vihreä kalkkiliina ja kaikkia kalkkiliineja on 2 kappaletta. Mä oon tehnyt mun uran aikana varmaan 40 neliskulmaista kalkkiliinaa. Ja kun mä aloin tätä suunnittelemaan, mä mietin, että minkä takia kalkkiliina ei voisi olla pyöreä. Niinpä nämä kaikki on pyöreitä kalkkiliinoja ja sehän laskeutuukin tosi kauniisti tähän ehtoollismaalian ja pallan päälle. Ja tässä reunassa on pitsi, minkä olen myöskin kirjonnut. Pitsi on vähän niin kuin veden tyrskyt tai veden liike. Siinä on myöskin aaltoviivoja, jotka viittaa tuohon veteen, joko jokeen tai sitten kasteveteen. Pyöreä on Jumalan siunauksen symboli. Se on iankaikkisuuden ja Jumalan valon symboli. Se sopii tosi hyvin kalkkiliinan muodoksi. Mun tekniikka tehdä kirkkotekstiileitä on vapaa konekirjonta. Se on kuin maalausta ompelukoneella. Siis mä teen sen ompelukoneella, mutta mä ohjaan sitä työtä koko ajan itse. Ja oikeastaan se tekniikka on parsintaa. Ompelukoneen ohjekirjasta löytyy kohta vaatteen korjaus. Silloin ompelukoneen syöttäjät on pois päältä ja mä liikutan sitä työtä koko ajan. Mulla on painijalka, missä on vaan reikä ja se on sentin irti työstä. Silloin mulla on mahdollisuus liikuttaa sitä työtä. Tämä tekniikka on myöskin mahdollistanut tämmöisiä uusia innovatiivisia juttuja myöskin teknisesti ja kirkkotekstiileissä. Ja niitä mä oon nyt tässä toteuttanut niin, että tämä musta ja valkoinen tekstiili on samassa tekstiilissä. Tämän mustan tekstiilin puolella on ompelukoneen alalangat ja valkoisen tekstiilin puolella ylälangat. Mä ompelen niitä siis todellakin yhtä aikaa. Tietenkin vähän vaikea on miettiä, että millä tavalla se lanka kulkee siellä mustalla puolella, koska mähän en näe sitä, kun mä ompelen. Mutta mun pitää tietää, minkä värinen lanka mulla on. Se, että tässä on musta ja valkoinen tekstiili yhdessä, siinä itse asiassa on koko evankeliumi. Musta on surun, kuoleman ja pitkäperjantain väri. Ilman sitä mustaa ei olisi valkoista, ei olisi sitä ylösnousemusta, valoa ja pääsiäisen juhlaa. Mä vaihdan nyt mustan valkoiseen, olkoon tämä pääsiäisyö ja valo voittaa kuoleman ja pimeyden. Valo voittaa. On pääsiäinen ja Kristuksen ylösnousemuksen päivä. Kristus nousi kuolleesta, kuolemalla kuoleman voitti. Valkoinen on myös joulun ja muiden hyvin tärkeiden Kristusjuhlien väri. Muun muassa Mikkelin päivän väri. Sitä käytetäänkin tosi paljon kirkkovuodessa. Se on valon, ilon, autuaiden ja Jumalan rakkauden väri. Tässä on musta kirjaliina ja mustahan on kuoleman ja syvän surun väri. Olen ommellut siihen punaisella perijälkiä, niin kuin Kolkatan verta, Kristuksen verta. Ja siinäkin on tie. Kristuksen tie Kolkatalle ei sekään ollut suora. Nyt mä vaihdan, eli käännän tämän tekstiilin, sillä toisella puolellahan on se valkoinen. Tämäkin on siis ommeltu
yhtä aikaa tämä musta ja valkoinen. Ja nämä ovat niitä alalankoja ja siellä näkyy myöskin pieniä solmuja. Mä ajattelen muuten, että ne solmut on sellaisia, jotka tuo vähän valoa tähän mustaan. Pieniä pilkahduksia. Hän koitti valo, ylösnousemuksen aamu. Jeesus voitti kuoleman kuolemalla.